Hyvää päivää ja tervetuloa seuraamaan Sohva-ohjelmaa. Täällä on Minerva-puolueesta, eli siis Minerva-orkesterista Sara ja Kimmo. Tervetuloa. Iltaa. Kiitoksia. Iltaa päivää. Sanon tässä vaiheessa iltapäivää. Mun piti tuota teidän kengän numeroita tässä ihan aluksi kysyä, että minkäs kokoiset kengät teillä on? Mä aavistin tämän kysymyksen. Mä lunttasin sen, niin mä muistin, että se on 4-5. 4-5. Entäs sulla? 3-5-3-6. Se on 10 ero. Mm-hmm. Mulla on muuten kanssa 4-5. Hei, kertokaa sitten, mikäs video seuraavaksi tsiigataan. Seuraavaksi katsotaan Minervan video. Luulet. Tietäväsi kaiken. Kiskot kaneja hatusta. Et voi saavuttaa, mitä suurempaa. Et voi muita muuttaa. Ei ole oikeaa. Ei ole oikeaa. Olet tulessa. Kulkenut ilman suuntaa. Odotan päivää milloin herää. Avaat silmäsi ja kaiken näet. Karu todellisuus odottaa. Et voi saavuttaa. Hei, kenen idea toi, että tällä tavalla metsässä juosta? Se oli ohjaajan idea. Kuka sitä nyt on sitten ohjannut? Tän ohjas Pieskäsi juosta. Jussi Jaskanen. Mm. Olitte sitten niin kuin heti mukana. Oliko teillä yhtään niin kuin omaa ideaa tässä mukana? Ei meillä mitään ideoita ole. Niin, me luotettiin aika pitkälle tällä kertaa. Kyllä me tehdään kaikki
aika pitkälle itse ja päätetään joka asiasta, niin mä ajattelin, että nyt tehdään videon kanssa, että joku muu saa päättää, me niin kuin vaan tehdään. Niin mitä vaan niin kuin starta. Joo, mutta siis niin. Mä olin mukana katsomassa paikkaa ja suunnittelemassa silleen, että mulla on näitä visuaalisia kykyjä, niin totta kai piti olla messeissä silleen. Miten Sara, kun sä oot bändin ainoa tyttö, niin kiusaaks noi kaverit sua? Ne kiusaa mua ihan jatkuvasti, sitä on ihan hirveätä rääkkiä. Eli sattuu ja ahdistaa. Sun pitää laittaa nyt niinku pojat kuriin. Mm. Niin, mun pitää se tehdä. Niin. Ja mites niin kuka teidän biisit tekee? Te teette itse? Niin. Me tehdään itse joo, että minä ja Kimmo sanotetaan ja sitten on yleensä toi kitaristipoika, joka vähän vääntelee jotain rämpytyksen alkuja ja siitä se sitten on pikkuhiljaa syntyy, mutta se on sellainen yhteisprojekti ennen kaikki biisit. Yhteisprojekti. Joo. Mistä bändeistä te itse tykkäätte? Onko tämä teidän musiikki saanut vaikutteita jostain? Se on saanut vaikutteita niin monesta. Siis bändin sisällä on hirveästi, niin kuin, me kaikki kuunnellaan tosi erilaista musiikkia. Ja mitäs te nyt sitten kuuntelette? Mitäs nyt kuunnellaan? No mitäs nyt olisi viimeistä tullut kuunneltua? Jaa, tämä on aika paha. Don McLeani. Mulla ei sano mitään. Entäs se? Timo Rautiainen ja Trio Niskalaukossa. Siitä mä oon viimeistä kuunnellut. Sen mä oon muuten itse asiassa nähnytkin. Ja sitten tuota näitä tämmöisiä älyvapaita kysymyksiä, niin voisitko nyt molemmat, niin tämä on tämmöinen avautumisosio, että jos olette nyt molemmat kertoa kolme ärsyttävää asiaa toisistanne. Ja näistä ei sitten puhuta tämän jälkeen, vaan tässä. Eli siis niin nurkan takana niin ei vedetä tuolta. Ei mulla mitään tarkoitusta niin riitauttaa teidän oikeastaan. Eipä, katso, sinulla on hirveä niin. Suunnitelma. Niin, se nyt yrittää hajottaa meitä musiikilliseen ja muihin erimielisiin. Antaa tulla vaan. Kimmo on hirveä niuha. Tosi paha niuha toi jätkä. Mistä se niuha? Se niuhattaa aina silleen, että ei saa pitää ikinä koskaan yhtään hauskaa, että pitää olla niin tosi aikuinen. Ja sehän ihan naurattaa sen aikuispelleille. No heitä sinne joku vastapallo. No siis tässä on nyt selkeä juttu, että mikä tämä niuhotus on se, että mä oon hirveän tarkka aikatauluista ja Sara on sitten taas tämmöinen, että Sara ei ole ajoissa missään. Mutta se on laulajien ammattivika, hei. Niin, eli tässä itse asiassa nyt vastasit tähän mun seuraavaan kysymykseen. Mä ajattelin kysyä, että kuka on teidän orkesterin aamuunisin, mutta sä oot ilmeisesti sinä. Mut on... En mä aamuunisin ole, mutta niinku... Meidän rumpali Jere on aamuunisin. Se on aamuunisin, joo. Jere the aamuunisin. Niin. No löytyykö muita ärsyttäviä piirteitä? Tietenkin hyvä, jos ei löydy, mutta saa löytyä. Mm. No, niitä on oikeasti, jos rupeaisi hakemaan tässä, niin menee sitä ohjelma-aika, mutta tuossa niin. Nyt tärkeimmät oli. Mä oon tämmönen niuha tiukka pipo ja Sara on tommoinen, että sillä pitäisi olla näin. Tämä on ihan mukavalta pohjalta, että tässä saa nyt ihan väärän kuvan, että ei Kimmo nyt oikeasti... Ei. Tosi lehkeä jätkähän se on. Nyt katsotaan kolme kaveria ja Jerri animaatio ja sen jälkeen arvotaan muutamat Minervan levyt postin lähettäneiden kesken. Tällaisia levyjä siis arvotaan täältä minun arvontalodjustani. No niin, ketä te olette nostanut sieltä? 4 kappaletta. Mikäs tämän LP:n nimi muuten on? Viaton. Mm. Joo. No niin. Mä oon tää arvontaneit ja virallinen tuolla. Valvoja. Täällä missä? Hande saa. Taija Laukkanen, Savonlinna. Joo. Sitten. Ihan rohkeasti vaan. Ei näe, mä etsin enää mitään. Sitten ei täällä lue näissä kaikkea. Täällä mitään lue. Tossakin lukee Miia. Miia saa. Sitten vielä yksi. Elisa Juola. Tyrnävä. Elisa Tyrnävä. Se semmonen on hyvä Tyrnävä. Tyrnävä on Tyrnävällä. He saavat tällaisen Minervan levy ja nimmarit ja kaikki on siellä oikein. Palkintoja. Sanokaa nyt hei ja kiitos vierailusta, kun kävitte. Hyvää jatkoa. Hei kaikille.